Johann Sebastian Bach kirjoitti monien huikeiden sävellystensä loppuun salaperäiset kirjaimet SDG. Nämä kirjaimet ovat lyhenne sanoista Soli Deo Gloria. Niillä Bach tahtoo sanoa yksin Jumalalle kunnia. Kun kuuntelet seuraavan kerran Bachin taidokasta musiikkia, voit ajatella samalla Jumalaa. Kaikki tuo huikea sävelten sinfonia on ylistystä kaikkein korkeimmalle, taivaan ja maan luojalle. Se on ylistystä elämän ja pelastuksen lahjasta, jonka saamme omistaa Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen kautta. Jumalan henki liikkui vetten päällä jo maailman luomisessa. Silloin Jumala soitti sinfoniaansa. Lunastuksen hetkellä kaikki vaikeni. Kohottaakseen sävelet ylösnousemuksen aamuna taivaita korkeammalle.